Kaikki tietävät, ettei Suomen taloudella mene nyt kovin hyvin. Valtion velka on lähes 100 miljardia euroa ja kasvaa koko ajan. Se on melkein puolet bruttokansantuotteesta, mikä sekään ei kasva. Joka vuosi otetaan lisää velkaa. Tämä peli ei voi jatkua pitkään. On saatava aikaan muutos. Meidän on purettava raskaita taloudellisia rakenteita ja mietittävä tarkoin, mihin rahamme käytämme, sekä saatava lisää tuloja valtiolle ja kunnille. Yksi esimerkki tällaisesta hölmöstä rahankäytöstä on kuntien 5 vuoden suojatyöaika näistä kuntaliitosten yhteydessä työntekijöille. Tarkoittaa siis sitä, että kun kunnat yhdistyvät, niin kaikki saavat pitää työpaikkansa vähintään 5 vuoden ajan. Ei tällainen yrityselämässä vetele lainkaan. Toinen, mikä lisää meidän menojamme ja raskaita kustannuksia, on erittäin raskas byrokratia, liian tiukat säännöt ja niiden valvonta. Suomessa voidaan hakea kansalaiset ja yritykset yli 18 000 erilaista lupaa viranomaisilta eri tarkoituksiin, kun Ruotsissa selvitään 5 000 luvalla. Tähän suuntaan meidänkin pitää pyrkiä. Ei näin paljon lupia tarvita. Normeja on pienennettävä ja vähennettävä. Edelleen minun mielestäni, nyt kun raha maailmalla on halpaa ja Suomen valtio saa lainaa maailmalta kuitenkin lähes nolla korolla, voisimme silti harkita investointien rahoittamista lainarahalla. Tarkoitan siltojen rakentamista, teiden rakentamista ja niin edelleen. Siis sellaisia kohteita, joista on odotettavissa oleva tuotto, maksaa sitten sen lainarahan takaisin. Ei syömävelkaa, mutta investointeihin kyllä. Tulevaisuudessa on paljon töitä sen eteen, että saadaan Suomen talous kuntoon, ja sitä meidän nyt on ruvettava tekemään. Nyt pitää kääriä hihat ja ruvettava töihin.